Oh jee. Nyt on vedetty 35 tuntia paastoa. En ole siis syönyt mitään. Nestepaastolla. Pari yötä on nukkunut ja vetänyt laatunesteitä. Ja ihan huikea olo. Kirkas, kevyt, keveä. No ei ole sellainen ihan skarppi olo, sellainen niin kuin tykitysolo, mutta niin kuin mielessä keveys ja tyyneys ja rauhallisuus. Ei pikku jutu tärsytä, on sellainen oikea tyyneys. Se kirkastuu se, mitä haluaa. Intohimotkin nousee paremmin esiin puhtaassa tilassa. Kävin tuossa vetää vielä lenkin, juoksulenkin puoli tuntia. Oh, noin niin kuin herkulliset metsäpolut kesässä, kesän lintujen lirkutuksessa, mitä kaunista kallioakin siellä. Siis ihan huikeata settiä. Kyllä lähtee. Tosiaan spiruliinaa, MSM puhdistamo pakuritippoisia seassa, lemoni, sitruunamehu, itse tehty villiyrtti, mehu, ihan huikeeta tosta nokkosta, sun muuta kivaa kaveri, kuusen kerkkää pistetty blenderiin ja siitä mehut ja kyllä lähtee. Save on ollut vähän ja tietenkin masa ja ruususuola on mukana siellä. Se on kans oikein hyvä homma. Kohta mennään blendaa sit kunnon smoothit tähän näin. Mustikat ja banaanit ja muut mukaan. Ja little bit in English. I've been fasting 35 hours with liquids. I've been drinking spirulina, MSM, pakuri, lemon, clay, and some quality rose salt from Masayo. And I feel amazing. I feel the love, the passion. So go for passion and authenticity and naturality. They rule. Enjoy your life.